Kirjoittanut Sanna, luokka 8b, 2.3.1994. Väkivallan maailma. Väkivalta kuvottaa. Se saa mieleni levottomaksi. Ajatus siitä tekee minut etääntyväksi. Pelkään väkivaltaa todella paljon. Jos näen väkivaltaa tapahtuvan lähelläni, alan itkemään. Itken pelosta ja mietin, koska lyönti kohdistuu minuun. Kyllä minä nyt jo tiedän, mistä pelkoni johtuu. Olen nähnyt sitä pienenä omassa kodissa. Tapahtumat ovat vaikuttaneet selvästi. Kehityspsykologia on oikeassa. Olin juuri sen ikäinen, että vaikutus on suuri. Halveksin sitä ihmistä, joka on äitiäni lyönyt, lapsen silmien edessä. Koko asunto oli silloin sen yhden ihmisen aiheuttaman paineen alaisena. Isän mielivallan alla paniikissa eläneet äiti ja pieni tyttövauva. Pieni vauvakin pelkäsi, ymmärsi ja osasi pelätä. Pieni vauva ja äiti lähtivät salaa pois isän vainoharhaisesta ja mustasukkaisesta kohtelusta, isän sairaasta asunnosta. Vauva alkoi luottaa kotiin ja kodin henkeen, siihen turvalliseen ja äidilliseen paikkaan. Vierailut isän luona viikonloppuisin eivät olleet aina miellyttäviä. Viina oli aina mukana. Perjantai-ilta oli aina mukava. Käytiin isän kanssa kaupassa ostamassa ruokaa ja karkkia. Illalla katsottiin piirrettyjä videolta ja isä teki lettuja. Ihana isä, vaikka viinaa ottikin. Isä rakasti todella paljon. Mutta kun tyttö kasvoi vähän vanhemmaksi, oli paljon pihalla naapurin lasten kanssa, joutui isä olemaan yksin. Isä joi ja joi. Kun tyttö illalla tuli kotiin, isä örisi sohvalla, kiroili ja nuokkui. Silloin tuli mieleen ne ajat, jolloin oli vain pelkoa. Pelko tuli takaisin, eikä isä ollut enää ihana ja lempeä. Silloin isä muuttui arvaamattomammaksi, vastenmieliseksi ja turvallisuuden tunne oli kaukana. Viikonloput isän luona alkoivat muuttua sietämättömiksi. Tyttökaverin kotonakaan ei aina viitsinyt leikkiä. Siellä juotiin ja väkivaltainen isä lietsoi pelkoa ja paniikkia. Ei riittänyt, että perheen äiti oli lyöntien kohteena. Lapsetkin saivat kärsiä. Muutaman kerran on tyttökin ollut vaarassa. Muutama kerta on ollut ahdistavia, itkuisia ja pelottavia. Miksei väkivalta kuvottaisi, jos lapsuus on ollut lasinen ja ahdistava? Viikonloput isän luona ahdistavia, vastenmielisiä. Ei äitikään olisi tahtonut lastaan isälle laittaa. Minkä takia minun on tarvinnut kaikki tuo kokea? Nyt kun tajuaa itse kaikki asiat, eikä kaikki ole niin kuin aikuiset sanovat. Kun on 15 vuotta perustanut omaa ajatusmaailmaa ja käsityksiä. Kun on 15 vuotta yrittänyt keksiä vastauksia, keksinytkin. On tulos mahtava. Huono itsetunto ja itsekunnioitus on taakse jäänyttä. Nyt on vahvat mielipiteet. Hyvä ihmistuntemus, rohkeus ja oma elämä. Nyt voin olla varma itsestäni. Väkivalta on ollut aina osa elämääni. Huono itsetunto on ollut aina osa elämääni. Alkoholi ja vääränlainen alkoholin käyttö on ollut aina osa elämää. Isä on ollut aina osa elämääni. En hyväksy isää ja isän luonnetta. Enää en myöskään sääli isää, sillä sääli kuluttaa ihmistä. En hyväksy enää tiettyjä asioita, eikä minun ikinä tarvitse rakentaa elämääni niiden varaan.
sillä minulla on oma elämäni. Väkivaltaa on liian paljon. Ihmisissä on liian paljon heikkoutta. Perinteet ja alkoholi ovat syynä. Ne ovat näyttäneet osuutensa ihmismieleen ja saaneet nyrkit heilumaan, aseet laukeamaan ja puukot lentämään. Soditaan mitättömien syiden vuoksi ja tapellaan vain tappelun takia. En ymmärrä, kuinka jotain voi kiinnostaa väkivaltaelokuvat. Myönnän, että olen itsekin harjoittanut väkivaltaa. Syynä on ollut vain liian vähäinen itsehillintä, kontrolli puuttunut täysin. Voi äiti parka, joka on joutunut kestämään miehen nyrkit ja myöhemmin tyttären potkut. Mutta joskus on pinna paukahtanut ja kun huuto ei ole tehonnut, on pitänyt potkia. Enää ei tarvitse potkia, kun ajattelee ensin. Mieletön lapsuus, mutta se sitoo hetki hetkeltä vähemmän ja vähemmän. Mutta väkivallan pelko sitoo aina. Viha isää kohtaan kasvaa ja näen hänet yhä mitättömämpänä, yhä sairaampana ja sairaampana henkilönä. En varmaankaan ole ainoa, joka tuntee näin. En ole ainoa uhri. Isäni entiset ja nykyinen nainen. Isän muut lapset. Kaikki olemme uhreja. Koko maailma on väkivallan uhri. Väkivallan maailma. Opettaja arvioinut kirjoituksen 9,5 virheetöntä ja hyvää kerrontaa.